No niin, eli kyseessähän on God of War 3 trailerin alku, tai teaser-trailer oikeastaan, mikä tässä äskettäin julkaistiin. Ja mitäs mieltä, Ville, Emeli? Sain tällaista alku menikin, mutta kyllähän tässä ihan mukavasti noita vihollisia näyttää olevan. Kratos on mies, niin voi muuta sanoa. Kratos on edelleen vihainen, että se mikä tässä näyttää. Mä oikein tiedä mitä ihmiset tässä varsinaisesti odottaa, mutta niinku mulle riittää puhtaasti tää, että jos on samanlaista, yhtä hyvin toimivaa toimintaa kuin niissä aiemmissa peleissä ja kenttäsuunnittelussa samanlainen meininki, mutta tää niinku Next Genin tehoilla ja grafiikalla, niin kyllä siinähän se on. Joo, ja siis kuvien perusteella tää näytti paljon huonommalta. Trailerin näyttää selvästi kuvia hienommalta. Joo, tässä niinku narina on kuulunut, ettei tää olisi Next Gen pelitasolla tai muuta vastaavaa, mutta kyllä tää niinku mun silmiin näyttää tosi hienolta. Tää on aika hienon näköistä. Pelikuvahan tää on, mua kiinnostaa, onko tää joku temppu, minkä sä voit tehdä tässä. Kattokaa noita hanskojen kokoa. Homma lähtee kirjaimellisesti lapasesta. Siellä on iso mies, ja nyt Kratos alkaa vähän kiduttamaan sitä, tää on tosi upea näköistä. Kratos on edelleen vihainen mies. Kratos on edelleen vihainen mies. Niin ilmeisesti nyt tähän Katso tätä raakuutta. Selvästi K18 ei edelleen kyseessä. Niin Huttunen olet sanomassa. Niin, mä olin sanomassa, että ilmeisesti nyt alkaa näkyä, että alkaa kaatuilemaan tää maasto, niin tässä ollaan tällaisen valtavan titaania sellaisen. Tää ilmeisesti hetken sitä menee. Jason Olympus oli Requiem, joo, eli sitä jatkoa kakkoselle, eli Kratos on mennyt sinne Olympusvuoren huipulle ja antamaan vähän palautetta Zeuksille ja muille jumalille, että saa nähdä, että pistetäänkö tästä lopullisesti pakettiin koko Kreikan mytologia tarusta, koska se on hienoa, että videopelissä voi tehdä niin. Todellakin. Kattokaa tää loppu on vielä uskomaton. Siis tää on niinku raakuudessaan, niin, mitä se tekee tolle linnulle. Niin kuin eläinrääkkäyshän puuttu tästä videosta, ja pitäisi ottaa tähän loppuun mukaan. No kyllähän se löi sitä ja puukolla sitä lintua, mutta... Miksi se teki noin? Toi oli ihan täysin tarpeetonta. Ei noin tarvinnut tehdä. Se olisi voinut vaan päästää irti ja sanoa linnulle, että lennä vapaateen, mutta ei. Se niinku repii sen kahtia. Se on Kratos, se repii kaiken hajalle. Niin. Silloin on varmaan vaikea löytää, tiedätkö, tyttöystävä. Tiedätkö se on jossain kaupassa? Repii vaan kaikki auki aina. Mikä niin, no, oliks tää niinku Jaffen sanoma kuin eloon tullut maalaus teidän mielestä? Joo, en mä nyt ehkä niin pitkälle menis, mutta hyvä. Ja miten niinku siis maalauksesta ei tule välttämättä, tai no en mä tiedä, mulle ei maalauksesta tule ihan tän tyylinen grafiikka välttämättä mieleen. No ei kyllä joo. Kyllä tää niinku ihan realismi enemmän hankee kuin... No, niin, no joo, kyllä. Tummat värit, mut... Tummat värit, niin. Mut siis kuitenkin, että niinku jos mä niinku henkilökohtaisesti odotin jotain niinku vähän niinku taiteellisempaa, art decoa tai jotain niinku... Mä vaan jäin ajattelin hetken realismia God of War. No joo, mut siis joo. Joo, mut ulkoisesti ymmärrän. Tiedätkö, se on makea, että se on joku uuden Prince of Persian tyyppinen. No nimenomaan, se oli kyllä... No, ei olis Huttunen. Ulkonäöllisesti? Ei olis. Miksi? No siis hei, ei voi olla niinku äijä, mikä on piirretty jollain vesiväreillä. Tiedätkö? Ei miehiä piirretä millään vesiväreillä siellä. Tää oli ehkä sen verran vahva argumentti, että tämähän on hyvä jättää. Joo, kyllä. Jes, mut se oli God of War 3 teaser-traileri. Ja tää oli Pelaaja HD toinen lähetys ja kolmatta lähetystä on luvassa jossain vaiheessa. Kiitos.